tänä kesänä vain Yle Areenassa. Aihe, jota on toivottu Yle Mixiltä ylitse kaikkien muiden. Hei! Mä rakastan K-popia! Tehkää please video K-popista! Tehkää please video K-popista! Miten K-pop näkyy Koreassa? Mikä tekee K-popista niin spesiaalin ilmiön? Tällä videolla, jonka sä näet vaan Areenasta, selviää, miten K-pop näkyy Etelä-Korean pääkaupungissa Soulissa. Linkki videoon löytyy tuolta alta. Mee sieltä Yle Areenaan nyt!